Niin on tässä erässä Kirki Jousti, kun klubi Eestistä pistelee parasta kyytiä alun. Ja mennään takasuoraan. Ja kun oikein tarkasti katsotaan, niin taitaa olla Espoon Tapioiden pari joukkuetta siellä kärjessä. Näin on. Raata 5 Espoon Tapioiden 3. joukkue. Anni Sutela ankkuroimana ja Espoon Tapio 4. Vilja Kauranen. Ja sitten siitä välistä Helsingin Kisareikon 2. Tapioiden juoksuvoimaa. 56-72 ensimmäisen erän epäfinaalien voittoa. Espoon Tapio 3. joukkue.